minä toivon tämmöisiä Roblox-avatareja, niin ilmaiset avatarit on tämmöisiä. No, kaverit on... No, hieno avatar. Kamalaa. No, kommentoita tähän peliin, koska äiti ja isä on kommentoinut meidän videoihin, koska ne on kyllä ikinä. Mä en ole nähnyt, että äiti ja isi kommenttaa videoihin. Ja ne Roblox-kolikot ei ole hyviä, koska mä olen maksullinen ja